Pihviä tuottajaorganisaatiolla. Yhteistyöstä voimaa. Saatko kasvattamastasi naudanlihasta ansaitsemasi hinnan? Onko toimitusketju riittävän tehokas? Ovatko tuotantomäärät oikeat? Parantamisen varaa taitaa olla. Ratkaisu voi olla tuottajaorganisaatio. Se on EU-maissa hyväksytty järjestely maataloustuottajien yhteistyölle, joka sallii poikkeuksia kilpailulakiin. Lyhyesti sanottuna laillinen kartelli. Tuottajaorganisaatio saa neuvotella hinnoista ja tuotantomääristä jäsentensä puolesta. Näin voidaan vaikuttaa tarjontaan ja hintatasoon. Lisäksi tuottajaorganisaatio voi esimerkiksi auttaa markkinoinnissa, kilpailuttaa tuotantopanoksia ja välittää tietoa. Tuottajaorganisaation tulee olla tuottajien aloitteesta perustettu rekisteröity yhteisö. Lisäksi tuottajaorganisaatiolla on oltava säännöt, tavoitteet ja toiminnot, joista sen on pystyttävä antamaan selvitykset. Säännöissä määritellään yksityiskohtia, kuten tuottajaorganisaation kautta myytävä tuotannon osuus, suoramyyntivapaudet, jalostuseläinkauppa ja niin edelleen. Tuottajaorganisaatio on yhteen hiileen puhaltamista, jolla suomalaiset naudanlihan tuottajat voivat saada leveämmät hartiat markkinoiden neuvottelupöydissä. Lue lisää osoitteesta pihvikarjaliitto.fi/tuottajaorganisaatio.